No niin, hei vaan. Tämä video käsittelee geometrisen toleroinnin peruselementtijärjestelmää, joka löytyy omasta standardistaan täältä ISO 5459, joka on hyvä hallita ennen kuin lähtee geometristä tolerointia soveltamaan. Ja käytännön ongelma tässä opetuksessa on ollut se, että kirjallisuudessa tulee siellä ää, vähän myöhemmässä vaiheessa, sitten ei siinä alkuun esitellä, jolloin se jää ehkä sen takia pikkusen pimentoon, mutta käytännössä kannattaa siitä lähteä liikkeelle ja koska siihen ei ole ollut myöskään hyvää havaintomateriaalia, niin se on varmaan johtanut vähän siihen, että sitä on ollut vaikea havainnollistaa. Mutta lähdetään liikkeelle. Tämä on kuitenkin standardista löytyvä kuvio, eli ISO 5459, jota mä oon vähän virittänyt laittamalla näitä peruselementtimerkintöjä tänne kuvioon sekaan. Peruselementtijärjestelmän tarkoitushan on se, että me tuommoisesta kappaleesta, mihin me halutaan määritellä suuntaa, sijaintia, paikkaa, niin me lukitaan sitä vapausasteita yksi kerrallaan. Ja kun on kyseessä tuommoinen kolmiulotteinen kappale, niin siellä me usein tarvitaan kolmesta suunnasta se lukitseminen, että me saadaan se täysin määriteltyä. Eli lukitaan vapausasteita, ja toinen juttu, mikä tähän liittyy, on se, että se järjestys siinä peruselementtien käytössä, niin siinä on merkitys. Eli kun mennään järjestyksessä A, B, C, niin tässä tapauksessa tämä ensimmäinen peruselementti tulee tästä pinnasta A. Niin kun me määritetään tämä toinen peruselementti B, joka tulee täältä yläpinnasta, niin tämä A on määrittänyt niin, että tuon B täytyy, tuon teoreettisen pinnan tason B täytyy olla kohtisuorassa tuohon Ahan nähden. Ja sitten kun me otetaan sinne peruselementti C, niin se sama sijaintirajoite tulee myös C:lle, eli se C on silloin kohtisuorassa A ja B nähden. Ja vaiheittain tämä etenee sillä tavalla niin, että tämä peruselementti A tässä ABC-systeemissä, niin se tekee ensin tämän teoreettisen tason A, ja sitten kun me otetaan sinne B mukaan, niin A ja B välistä tulee jana, eli niiden välinen leikkaus. Ja sitten kun me otetaan sinne C mukaan, niin me saadaan sitten vielä määriteltyä piste, jolloin meillä on kaikki vapausasteet lukittu. Mutta tämäkin kuvio jää vielä ihan varmasti epäselväksi, niin sen takia otetaan avuksi 3D-malli täysin samasta esimerkistä. Eli meillä on tässä vielä täysin vapaa kappale, pyörii avaruudessa, ei ole mitenkään rajoitettu. No, kun otetaan sille ensimmäinen peruselementti A, eli tämä etupinta, niin sehän muodostaa sille teoreettisen pinnan, teoreettisen tason A. Ja kun otetaan kappaleesta kiinni, niin kappalehan voi vielä pyöriä, liikkua ihan täysin. Ollaan hyvin vajavaisia. Sitten kun me otetaan peruselementti B, eli tuo yläpinta mukaan, niin senhän täytyy tuon tason, teoreettinen taso B, niin sehän täytyy olla kohtisuorassa A nähden, eli sen verran se A sitä sijaintia sieltä määrää. Nyt kun otetaan kappaleesta kiinni, niin nähdään, että se voi vielä liikkua tässä nimenomaan just tämän janan suuntaisesti, mikä muodostuu näiden leikkauksesta. No, kun otetaan sinne sitten viimeinen peruselementti mukaan, eli C, eli tämä kylkipinta, niin nyt meillä on lukittu kaikki vapausasteet, eli tämä ei pysty enää liikkumaan mihinkään suuntaan. Eli me ollaan saatu se viimeinenkin piste tuolta näiden kolmen leikkauspisteestä sitten otettua mukaan. Eli se tämmöiselle prismaattiselle kappaleelle. No, miten tapahtuu, kun otetaan sitten lieriömäinen kappale mukaan? Ja lieriössähän tilanne muuttuu sillä tavalla, että vaikka me otetaan peruselementti A niin, että se on tästä lieriöstä, niin, ja symbolikin osoittaa tuohon lieriön pintaan, niin todellisuudessahan me ei peruselementtinä käsitä enää sitä pintaa, vaan
se on teoreettinen keskiakseli tuolle lieriölle, eli se olisi tämä datum A. Ja tässä tapauksessahan meillä vielä on vapausasteita jäljellä, eli tämä voi kiertyä ja liikkua. No, kun otetaan sinne B mukaan, ja sitten B tässä tapauksessa otetaan sitten tuo pohjapinta, eli se muodostuu taas nyt pinnasta, eli teoreettinen taso tuo B, niin nyt meidän peruselementtijärjestelmä on niin, että meillä on tämä A ja sitten on B:n välinen leikkauspiste. Ja nyt kun me liutetaan kappaletta, niin se ei enää lineaarisesti liiku, mutta voi vielä kiertyä. No sitten kun sinne otetaan tästä tasopinnasta peruselementti C mukaan, niin me saadaan tämä kiertymäkin haltuun, eli tämä ei voi kiertyä, koska tämä C määrittää suunnan. Tämä jana kuvaa tässä sitten suuntaa, jolloin sieltä nyt kaikki vapausasteet silloin lukittu. Me jatketaan eteenpäin. Akseli jälleen vapaana ensin ilmassa. Otetaan sille peruselementti A. Pyöritetään sen suhteen. Nähdään, kuinka täällä on tarkoituksella tehty tämä akselin toinen pää, että se ei ole samankeskeinen tämän A:n kanssa. Niin nähdään se virhe täällä havainnollisesti. No sitten voidaan vaihtaa niin, että meillä olisi toisessa päässä, eli ihan eri peruselementti. Ja jälleen muodostuu sillä tavalla, että ei suinkaan tämä pinta, vaikka tuo symboli siihen osoittaa vaan teoreettinen keskiakseli tästä lieriöpinnasta laskettuna. Ja nyt kun me pyöritetään tätä kappaletta, niin me nähdään, että kuinka tuo vasemmanpuolinen akseli on epäkeskeinen silloin tämän B:n kanssa. No, seuraavana uutena asiana tulee tämä, että me määritetään peruselementit samanaikaisesti. Ja symbolihan menee sillä tavalla, että meillä on datum A-B, eli siellä on tämä väliviiva välissä. Ja tämä muodostellaan sillä tavalla, että tämä meidän keskiakseli muodostuu näiden A ja B akseleista yhtäaikaisesti, jolloin kun me otetaan kiinni tästä keskiosasta ja pyöritetään, niin me ei olla täydellisesti kummankaan kanssa erikseen samankeskisiä, mutta me ollaan ikään kuin otettu sieltä tämä yhteisvaikutus. Ja näin me ollaan realistisemmassa tilanteessa, jos me nyt sitten survattaisiin tämän kappaleen niin, että se on kiinni sorvissa molemmista päistä ja haluttaisiin vaikka tälle keskiosalle se heitto toleroida. Eli samanaikaisesti määritetään peruselementit A ja B. No, seuraava esimerkki. Jälleen lieriöpintoja ja niiden sitten muodostamia peruselementtejä. Eli jos meillä on nyt ensin peruselementti A, on tämä vasemmanpuolinen reikä, ja sieltä reijän muodostama teoreettinen keskiakseli. Ja kun otetaan kappaleesta kiinni, niin sehän voi kiertyä tuon peruselementin suhteen vielä, muutoin vapaana. Ja jos vaan vaihdetaan toiseen suun puolelle, eli tuonne B, niin jälleen sama tilanne siellä. Eli meillä voi olla noin se B sitten määriteltynä. Niin, tämä nyt havainnollistaa tätä järjestystä. Eli jos meillä on järjestys, että datum A, B, niin käydään katsomassa täältä standardin taulukkoa, eli ISO 5459, niin tämähän näyttää sitä, että mitä tapahtuu, kun vaihdetaan järjestystä. Eli kun me otetaan järjestyksessä A-B, niin meillähän on tässä tapauksessa tämä vasemmanpuolimainen peruselementti A, niin sehän määrittää suunnan. Ja tämä alue tulkitaan niin, että
nämä molemmat peruselementit muodostaa tason, eli tämä kohta 6, mutta suunta tulee tästä, koska A on ensin, niin tulee tästä A mukaan, eli tässä tämä kohta 5. Mutta jos me vaihdetaan järjestys niin, että meillä onkin peruselementti B ensin, niin edelleen taso muodostuu näistä kahdesta peruselementistä, eli se taso kulkee näiden kahden akselin kautta, mutta suunta tulee tästä B:stä, eli tämä oikeanpuolimmaisen. Mutta sitten jos me määritellään nämä samanaikaisesti, eli A-B, niin taso kulkee edelleen näiden kahden keskiakselin kautta, mutta niille muodostuu tämmöinen ikään kuin niiden välinen keskiakseli, josta tulee tämä suunta. Eli tämän eron tekee tämä samanaikainen peruselementtimäärittely. Kun mennään takaisin tuohon 3D-malliin, niin me nähdään sitten myös sieltä. Eli ensin se tapaus, että meillä on datum AP-järjestys, niin meillä on suunta tuon A:n suhteen, ja kiertymähän on hallinnassa nyt sillä, että tuo taso muodostuu näiden molempien. Eli tämä taso menee täältä myös täältä B:n kautta, mutta suunta menee tuon A:n suhteen. Jos me vaihdetaan järjestys B A:han, niin taso menee jälleen näiden molempien akseleiden kautta, mutta suunta tulee täältä datum B mukaan. Ja sitten kun me vaihdetaan, että sovitetaan nämä samanaikaisesti, niin jälleen taso menee näiden molempien akseleiden kautta, mutta sitten suunta on ikään kuin näistä muodostettu keskiakseli, jonka suhteen tämä voi vielä sitten liikkua. No se näillä teoreettisilla osilla. No sitten kun mennään soveltamaan sitä käytäntöön, niin meillä voisi olla tämmöinen mittalaite. Ja me ollaan nyt tässä oletettu, että tämä pikki pohjaosa, tämä olisi teoreettisesti suora. Ja samoin tämä vihreä vaakapalkki olisi meillä teoreettisesti suora. Eli ei uloteta tätä tarkastelua näihin. Ne toteuttaisi teoreettisesti omat mittonsa ja muotonsa, eli heittoa ei tulisi niistä. Ja me keskitytään nyt tähän pystyprofiiliin. Eli meillä olisi tämmöinen alumiiniprofiili, jota me käytettäisiin tähän pilarina. Ja meillä olisi tavoitteena saada aikaan mittalaite, joka ampuu täältä ylhäältä lasersäteen alas, ja lasersäde ei saisi koskettaa täällä pohjassa olevaan reiän reunoihin. Eli täällähän on tietysti jonkinlainen heitto sille, tai sallitaan jonkinlainen heitto sille, että se lasersäde ei voi olla teoreettisen suora, vaan jonkinlainen kulmaheitto, sijaintiheitto voi olla, että se vielä menee tuolta reiästä sitten pohjasta läpi. No, jos me tarkastellaan nyt tätä kappaletta, alumiiniprofiilipilaria, niin me ollaan lähdetty toleroimaan sitä niin, että meidän peruselementti A olisi tästä päätypinnasta muodostettu taso, eli tuo pääpintahan on se, millä se on kiinni siinä pohjassa. Eli tämä sama profiili on siinä pystyssä. Ja me lähdettäisiin toleroimaan niin, että me haluttaisiin tämä pinta, mihin se vaakapalkki, se vihreä vaakapalkki tulee, niin me haluttaisiin sille kohtisuoruus suhteessa sitten tähän A:han. Ja me otettaisiin sille kohtisuoruustoleranssi peruselementtiin A nähden. Mutta me nähdään, että tämä on itse asiassa vajaa. Kun me tarkastellaan tätä kappaletta, niin tämä toleranssimerkintä mahdollistaa sen, että se koneistus voi mennä tällä tavalla vielä vinoon, ja tämä itse asiassa pyörii meillä vielä tässä niin kuin vahvistaakseen tuota vaikutelmaa. Ja tilanteen ollessa tämä, kun mennään katsomaan tätä mittalaitetta, niin
se saa aikaan sen, että meillä täällä tämä lasersäde menee ohi niin, että se törmää tähän alakappaleeseen. Ja mikä sitten siihen on tosiaan ollut syynä, niin meillä on ollut tuohon profiiliin vajaa tuo määrittely, eli siellä on liikaa vapausasteita vielä, eli tämä kiertymä ja sivusiirtymä on mahdollinen. No, mutta kun me otetaan sinne peruselementti C mukaan, eli me muodostetaan näistä kylkipinnoista teoreettinen keskitaso C, eli tämä merkintä tarkoittaa sitä, kun se näin laitetaan, että se otetaan näistä kahdesta pinnasta, tämä oikea pinta ja vasen pinta, niin niiden muodostama keskitaso mukaan tuohon tolerointiin. Ja se näkyy sitten vielä tässä merkinnässä, eli kohtisuoruus ja numeroarvo suhteessa A, C, niin näin me saadaan, kun me tarkastellaan tätä koneistusjälkeä, niin hallintaan se, että siellä ei ole enää se kiertymä silloin mahdollinen. Ja näin, kun me mennään katsomaan tätä mittalaitetta, niin silloin me saadaan toi taas tuolla asensäde osumaan sitten tuonne keskelle. No toinen, mikä siellä meitä kiinnostaa toleroinnissa, on se, meillä on tämmöiset lieriosokkareijat, siellä on omat sovitteet niille, mutta niiden paikkatolerointihan on olennaisen tärkeä tuohon, että me saadaan se haltuun. Ja ollaan lähdetty toleroimaan sitä sillä tavalla, että meillä olisi paikkatoleranssi ja toleranssin alueena tulkitaan Lieriömäen alue 0,3 ja suhteessa peruselementtijärjestelmään BA. Eli B, kun me otetaan tuossa ensimmäiseksi, niin me saadaan sillä varmistettua se kohtisuoruus tuohon pintaan, mihin se tulee tuo lieriosokka, ja sitten toisena kohtisuoruus tänne kiinnityspintaan A nähden. Mutta jälleen meillä on se tilanne, että jos meillä ei olisi peruselementtiä C mukana, niin meillä on mahdollisuus siihen, että nämä lieriosokkarajat ei olekaan symmetrisiä tämän keskilinjan suhteen. Eli ne voi olla tuolla silloin täysin vinossa. Ja se tarkoittaa meille sitten sitä, että täällä se voi mennä täältä, kun ei ole samaa keskisiä, niin mennä täältä sitten toisesta suunnasta sitten ohi. Ja kun meidän tarkastellaan tätä profiilia, niin silloin kun me otetaan sinne se C mukaan, niin me saadaan myös nämä lieriosokkarajat sitten symmetrisesti tuon keskilinjan suhteen. Ja näin me saadaan sitten tälle itse mittalaitteelle haltuun saadaan toi lasersäde sitten osumaan tuonne reikään. Eli näillä esimerkkeillä niin toivon mukaan sitten havainnollistaa vähän paremmin, miten geometrisessä toleroinnissa nuo peruselementit toimii. Kiitos.